to take a picture of this Finnish vlog. Moro moro kaikille. Mä oon nyt täällä Dreamhackeilla. Mä en tiedä mitä te kuulette tän näin. Täällä on kaiken maailman melua päällä ja muuta vastaavaa. Mä oon lähdössä, nyt tonne afterpartyihin. Ja mä en oo mitään tavaraa saanut ulos. Me tehtiin tästä tämmönen oma valoväsäys, mä voin laittaa sit kuvan teille myöhemmin, miltä tää näyttää. Mutta tosiaan siis me ollaan nyt lähdössä afterpartyihin ja mulla on ollut, mä oon kuvailu ihan helvetisti tavaraa, mut mulla on kaikki on kamerassa, joten mä en oo pystynyt mitään niinku uppaamaan. Mulla ei ole nettiä täällä, ei yhtään niinku mitään, millä mä voisin, niinku puhelimessa, millä mä voisin niinku vaikka nauhoittaa niinku kameralle ja sitten siitä koneelle ja sitten upata teille YouTubeen, mut se ei onnistu täällä näin. Mulla on ollut ihan helvetin hauskaa, mutta kun mä tuun täältä reissusta, niin silloin. Sitten te saatte sitä tavaraa sinne YouTubeen ja mä tein semmoisen musan montaaken tästä. Kattoo nyt vähän, otaks mä kameraa mukaan tonne afterpartyyn, että jos mä siellä pääsen haastattelemaan kännisiä pro-pelaajia, mä epäilen suuresti. Musta tuntuu, että se on vähän semmonen juttu, että jos sä lähet nauhoittelee tommosia privatapahtumia, niin ne voi vähän palauttaa mieltänsä jotkut siitä. Mut mulla on ollut ihan helvetin hauska reissu, joka loppuu huomenna. On ollut ihan vitusti vastoinkäymisiä. Ihan helvetisti. Mä oon myöhästynyt lennoilta. Mä kerron näistä kyllä lisää sitten toisen kertaa. Mä oon myöhästynyt lennoilta. Mä oon myöhästynyt kyydeistä. Mulla on ollut rikkinäinen läppäri. Mulla ei ole ollut kaikkia tavaroita mukana. Mä jouduin jättää puolet mun tavaroista Helsinkiin takaisin. Ollut vittu hirveet säätöä, mutta loppujen lopuksi on ollut ihan jees meininki. Ei siinä mitään. Ja I've had fun. Tossa on Tillian, joka on ollut meikän toveri täällä. Tossa on kaksi jotain ihan randomia. Teki meidän. Ollaan oltu täällä aika isolla porukalla. Ja tosiaan, siis se mitä mä äsken sanoin tuolla juttu, niin meillä on täällä kaksi puhelinta, jotka antaa valoa. Me saadaan otettua TV-koon. Mut se meni tosta. Mut mä tosiaan uppaan teille tavaraa, kun mä tuun täältä pois. Until then, kiitti, että ootte striimejä ollut katsomassa ja me nähdään sitten Helsingissä tai YouTubessa tai muualla uudestaan. Morjens.